vastalauseiden myrskyn siivittämänä. Vuoden ensimmäisessä A-studiossa aktiivimallista keskustelevat ministeri Kai Mykkänen ja aktiivimallin kumoamista vaativan kansalaisaloitteen tekijä Martin-Erik Rasin. Tervetuloa mukaan. Oikein paljon tervetuloa vieraat tähän A-studion lähetykseen. Kiitoksia. Tämä kansalaisaloite on saanut jo lähes 90 000 allekirjoitusta. Ja ennen kuin lähdemme väittelemään asiasta, keskustelemaan, niin katsotaan, että mistä tässä aktiivimallissa on oikein kyse. Vastedes työtön työnhakija voi saada täyden työttömyysetuuden vain, jos hän todistaa aktiivisuutensa. Se onnistuu joko tekemällä pätkätyötä, tai hankkimalla yrittäjätuloa, tai osallistumalla TE-toimiston hyväksymään työllistymistä edistävään palveluun. Innokas työnhaku ei sen sijaan ole riittävä aktiivisuuden osoitus. Ei kelpaa osoitukseksi aktiivisuudesta. Kela ja työttömyyskassat tarkkailivat työttömän aktiivisuutta 3 kuukauden jaksoissa. Täydet päivärahat saa, jos on tuona aikana tehnyt 18 tuntia palkkatyötä tai ansainnut yritystoiminnalla 241 euroa tai ollut 5 päivää työllistymistä edistävässä palvelussa. Aktiivisuus pitää osoittaa kulloinkin yhdellä noista mainituista tavoista. Eri keinoja ei voi laskea yhteen. Jolleivat ehdot täyty, käy näin. Päiväraha alenee 3 kuukauden ajaksi. Alennus on 4,65%. Peruspäivärahalla olevan etuus alenee 32,5 euroa kuukaudessa. Käteen jää 664 euroa kuukaudessa. Ansiosidonnaista päivärahaa saavalla leikkaus vaihtelee työttömyyttä edeltäneiden tulojen mukaan. Esimerkiksi 2000 euroa tienanneella päiväraha alenee 58 euroa. Jollei työnhakija kykene seuraavaankaan 3 kuukauden aikana täyttämään aktiivisuusedellytystä, hänen päivärahansa pysyy alennettuna. Se ei kuitenkaan enää heikkene. Martin-Erik Rasin, jäit 9 vuotta sitten työttömäksi teknologia-alan yrityksestä ja sen jälkeen et ole saanut töitä. Miksi et? No lähinnä sen takia, että menetin työni laman alussa. Sen jälkeen oli erittäin vaikea löytää ylipäätään työtä. Alkoi isot yt-neuvottelut vähän kaikkialla. Ja vasta sen jälkeen, kun alkoi pikkusen parantaa tilannetta, niin mä pääsin 1,5 vuoden työvoimapoliittisen koulutuksen kautta työelinkeinoministeriön konserniohjausyksikköön, mutta siitä ei saanut mitään jatkoa sitten, koska silloin oli rekrytointikielto ja virantäytökielto vireillä, että ei ollut mitenkään mahdollista saada jatkoa silleen. No, onko sinulle 9 vuoden aikana tarjottu mitään sellaista työtä, jonka olisit voinut ottaa vastaan? Muutama ehdotto GKJ on saanut, mutta sen enempää ei. Ja tässä ongelmalla ylipäätään, niin kuten monillakin muu on, että sen pidempään kun työttömyys pitkittyy, vaikka sitä kuinka aktiivisesti hakisi niitä työpaikoja, vaikka kuinka aktiivisesti kysyisi puskaradan kautta kävelijältä, että saisiko heidänkin yritykseltä tai kysyä vaikka heidän pomolta saisiko jotain. Todennäköisyys, että pomo innostuu, laskee ja laskee aina enemmän ja enemmän. No Kai Mykkänen, olet puolustanut viime päivinä aktiivisesti julkisuudessa tätä aktiivimallia. Millä tavalla tämä malli mielestäsi voisi auttaa Martin-Erik Rasinia? Hän on 9 vuotta hakenut töitä eikä ole saanut. No tämä luo semmoisen todellisen tsekkausjakson ikään kuin 3 kuukauden jaksoihin sekä työvoimatoimistolle että sitten työnhakijalle siihen, että tulee paine silloin hankkia vähintään se 18 tuntia töitä tai lyhyt yrittäjäkokeilu tai sitten päästä näihin aktiivikursseille tai omaehtoiseen koulutukseen, työkokeiluun vaikka jonkun yhdistyksen kautta. Ja väittäisin, että useimmissa tapauksissa se on sinänsä, meidän pitää pystyä sen verran satsaamaan palveluihin ja työttömän myös pitää pystyä sen verran satsaamaan siihen ikään kuin järjestämiseen, että syntyy tämmöisiä lyhyitä pieniä kekkoja. No, konkreettisesti tämä järjestelmä antaa hänelle työ? No nimenomaan sitä kautta, että syntyy
paine tälle tarkastelukselle sekä työttömälle että TE-toimistolle. Eli hänellä ei ole tarpeeksi painetta ollut 9 vuoden aikana? Hänellä on varmasti ollut kiinnostus hakea töitä, mutta se, että onko ollut sitten osalla niistä työttömistä, joita valitettavasti on 10 000, jotka on ajautuneet eri syystä ikään kuin passiivisesti työttömiksi. Ja nyt olisi erityisesti heidän kohtalon kannalta erittäin tärkeää, että löytyy niitä lyhyitäkin työkeikkoja, koulutuksia, vastaavia yrittäjyyskokeiluita, jotta sitten pikkuhiljaa pääsee mahdollisesti työllistymään muualle. Onko hallituksella joku sellainen luku siitä, että kuinka paljon on näitä passiivisia, jotka eivät ole tehneet tarpeeksi? Selvä on, että työvoimapalveluiden ulkopuolella on 10 000 työttömiä. Ja nyt kun meillä tämä ikään kuin työttömyyden helppo osa, jos näin sanoisin, vähenee vauhdilla onneksi, koska talous kasvaa, niin mun mielestä ainoa, mitä me vastuullisesti ja välittäen voidaan tehdä, on nyt ikään kuin tarttua, että miten me saadaan sitä vaikeaa työttömyyden osaa. Että esimerkiksi niin kuin tässä työntekijäjärjestö STTK on vasemmistoliittotaustainen pääekonomisti Ralf Sund sanoi julkisuuteenkin, että tässä tapauksessa hän näkee, että vaatiminen on välittämistä ja kannattaa tätä mallia. No, onko sinulla ollut tarpeeksi painetta hakea työtä? Kysymys oli painetta hakea. Kysymys on työnantajilla painetta myöntää työtä. Hakemalla ei saa. Ja tässä työnantaja ylipäätään pitää aktivoida tässä. Tällä hetkellä hän on monen vuoden Kelassa ja eri professoreilla tutkittu se asia niin, että työhaussa menee tosiaan niin, että kaikki työpaikat menevät työpaikan vaihtajille tai vastaavasti valmistuneille. Kukaan muu ei pääse edes haastatteluun. Jos työttömyys on ylittänyt 2 vuotta, putoo täysin kelkastaan ja siinä vaiheessa ei edes auttaa pyytää kaverilta, että voisiko puhua sen pomon kanssa, se kaatuu siihen. Ehdottomasti tarvitaan näitä palkkaamiskynnyksen helpottamisia myöskin työttömälle, että varmistuu siitä, että ei tule takkiin, jos ottaa työkeikkoa vastaan. Et esimerkiksi nyt pitkäaikaistyöttömien palkkaaminen määräaikaisiin työsuhteisiin vapautetaan ilman eri perustetta nyt tänä vuonna nimenomaan sen takia, että olisi helpompi työnantajien tarttua myöskin tämän tapaisiin työnhakijoihin. Toisaalta sovitellun päivärahan sovittelu sitten palkkatulon niin kanssa. Siinä millä tavalla helpommin? Mitä siinä vapautetaan? Siis aikaisemmin se ei ole ollut sallittua, mutta kun tietyissä erityistilanteissa, että tältä osin helpotetaan sitä palkkaamiskynnystä. Samoin koeaikaa pidennetään siis niin, että uskalletaan. Palkkaaminen ei ole ollut sallittua. Siis määräaikaisen työsuhteeseen ilman, että on erityinen peruste määräaikaiselle työsuhteelle. Et me vähennetään niitä kynnyksiä, joita työnantajalla on palkata. Koeaikaa pidennetään, se on ollut monelle työnantajalle yksi, mitä ei uskalla ottaa. Tämän tyyppisiä keinoja. Sitten toisaalta on mun mielestä on eittämättä niin, että tällä hetkellä järjestelmä myös usein potkaisee päähän työtöntä, joka ottaa työkeikkoja vastaan. Ja tässä suhteessa mun mielestä siitä pitäisi keskustella nyt paljon enemmän, että miten esimerkiksi soviteltu päiväraha tulisi maksuperusteisesti, ei niin, että se pysäyttää edun maksamisen, vaan että samassa kuukaudessa ne täsmäytetään ja että myöskin kokoaikaisesta. Miltä nämä ministerin perustelut kuulostavat siitä, että tässä nyt helpotetaan kuitenkin sinunkin pitkäaikaistyöttömän pääsyä töihin, ehkä pätkätöihin? Ei itse asiassa helpotetakaan. Kannustinloukuihin pitää puuttua ennen kuin ryhdytään tiukentamaan pelisäännöt. Tällä hetkellä erityisesti yksin asuvat ja yksinhuoltajat, erityisesti pääkaupunkisuudulla, joutuvat lähes poikkeuksetta hakemaan toimeentulotukea, pelkästään täydentämään epätoimivaa asumistukea. Ja toimeentulotuen säännöt, sikäli kun se on alun perin tarkoitettu hätätapauksiin, tosiaan ajavat siihen tulokseen, että vähennetään kaikki tukeikat. Eli tarkoitatko tällä sitä, että ei kuitenkaan kannata näitä pätkätöitäkään 18 tunnin töitä hakea, koska kannustinloukku estää sen, että tällä se pärjäisi. Ei edes ole kysymys pätkistä. Jotta työssäoloehdot täyttäisivät uuden lain nojalla, pitää tehdä ne 18 tuntia yhdessä pätkässä, eli käytännössä viikopuolikassa. Toisin kuin moni on ymmärtänyt se, että sirotellaan muutama tuntia vähän sinne sun tänne 3 kuukauden ajan, ei, silloin työssäoloehdot ei täyty. Eli käytännössä pitää 3 kuukauden sisällä löytää edes se viikopuolikassa, eli käytännössä 3 arkipäivää. Jotta se ehto täytyisi. Muuten iske karenssi. No tässä jos katsotaan näitä työttömiä ketään työnhakijoita, jotka nyt sitten lähtevät tietysti täyttämään tätä aktiivimallia, niin heitä oli marraskuun lopussa, joka on meidän viimeinen tilastomme työ- ja elinkeinotoimistoista, niin silloin oli 270 000 reilut työtöntä työnhakijaa ja avoimia työpaikkoja oli 85 500. Eli kaikki ymmärtävät, että tässä ei nyt ihan kaikki kohtaa. Niin kuinka monelle arvelette, että löytyy näitä 18 tunnin työpätkiä?
huomattavasti useammalle kuin mitä tämä suhdeluku varsinaisten työpaikkailmoitusten kohdalla tarkoittaisi, koska kuten sanoin, niin tässähän myöskin lähdetään sitten työkokeilu esimerkiksi jonkun yhdistyksen kautta, siis palkaton työkokeilu, se on aktiivisuusedustuksesta omaehtoinen koulutus, jonka osalta me helpotetaan sääntöjä byrokratian osalta, nyt se on myöskin aktiivisuuden osoittamista tässä suhteessa, ja tarkoitus on pitää ihminen ikään kuin työelämässä kiinni sen työmarkkinoiden ympyröissä koulutuksen tai keikkojen kautta. Mä en väitä, että tämä olisi mitenkään helppo tai edes täydellinen keino, mutta että kyllä esimerkiksi kun Tanskaan usein viitataan, että siellä työvoimapolitiikka toimii, niin siellä on voimassa nyt puoli vuotta ollut malli, jossa on 6 kertaa isompi vaatimus työkeikoille 4 kuukauden mennään, jaksossa. Päästään tuo Tanskan malli ihan hetken kuluttua. Ja se tuntuu vaan toimivan, että siis sitä pidetään toimivan. Kuinka monta luulet, että työllistyy tälle 18 tunnin työpätkällä? Vain muutama, ja se perustelu on jo tullut elinkeinopuolelta, että lähes kaikki työt nykyään edellyttävät kunnon tuisena lupakortin, jos kysymys on hantihommista, tai alan täsmätutkinto, jos kysymys on kovapalkaisesta työstä. Siitä johtuu, että vaikka olisi kysymys vain muutamasta tunnista, luultavasti jossain hantihommissa, edellytetään sitten työnantajilta kova perehdyttymistä, onko kaikki luvat kunnossa, sitten mahdollisesti tietyllä alalla vaikka poliisilta suppia turvallisuusselitys, niin poispäin. 3 päivän vartti, se on liikaa vaadittu. Suomessa on kuitenkin myös semmoinen tilanne tällä hetkellä, että joillain paikkakunnilla on töitä ja meillä on tämmöinen niin kuin kohtaanto-ongelma, joo, eli työpaikat eivät löydä työntekijöitä, niin pitäisikö työttömiä olla halukkaampia sitten muuttamaan Suomessa? Kysymys Kaille. Montako kertaa olet muuttanut työn perässä? Vastaa ensin tähän kysymykseen ja sitten pääsemme eteenpäin. Olen muuttanut Pietariin itse asiassa aikanaan 3 vuodeksi komennukselle, että siinä mielessä olen kerran muuttanut. Kerran edestä, 3 vuodeksi niin, ja takaisin. Mä olen muuttanut työn niin perässä yli 10 kertaa. Täytyy sanoa, että ellei olet huippuosaaja, jolle firma maksaa kaikki muuttokulut edestakaisin, ja jopa sopimuksessa on jopa momentti, missä maksetaan takaisin keikan lopussa, se ei kerta kaikkiaan kannata. Ei muuteta työn perässä vuodeksi tai pariksi vuodeksi, vaikka autotehtaille Uuteenkaupunkiin, koska ei ole yksinkertaisesti ole takia. Ministeri on puhunut paljon sinne, tämän muuttamisen niin, puolesta. Ja jos esimerkiksi Varsinais-Suomen seudulle ei muuttaisi nyt työvoimaa, niin silloinhan tämä koko kasvuihme sillä seudulla olisi mahdoton. Että sinänsä, mutta mä olen samaa mieltä siitä, että ei voida olettaa, että ihminen ikään kuin heti jättää elämänsä. Voi olla puolisolla työ, voi olla perheessä sidoksia. Ja sen takiahan tämä leikkaus ei ole 50%, vaan se on 5%. Niin kuin nähtiin tuossa hyvässä johdannossa, sekin on kuitenkin sovitellaan ikään kuin kohtuuttomia tilanteita, niin on selvä kynnys, kannustetaan aktiivisuus, se voi olla työkeikkoa, se voi olla työkokeilua, harjoittelua, ei puhuta siitä, että tarvii välttämättä muuttaa koko ajan sen työhön toisaalle. Samalla kyllä joudun myös kysymään sitäkin, että missä vaiheessa työttömyysturvasta on tullut sellainen etuus, jonka olisi tarkoitus tukea pysyvää elämistä semmoisella paikkakunnalla, jossa itse työnhakija ei usko, että voisi työllistyä. Käännetään kysymys tähän suuntaan. Minkälaisia velvollisuuksia sinun mielestäsi työttömällä pitäisi olla? Hakee. Hakee, piste. Ei edelläkään ole työhakija oli vastuussa siitä, pääsikö hänen hakemansa kulutukseen, eikä oli vastuussa siitä, onko työnantaja antamassa haettu keikka tai pysyvä työpaikka. Mutta jos me katsotaan esimerkkejä Tanskasta, erityisesti jos on ollut onnistunutta työvoimapolitiikkaa 15 vuoden aikana, niin kyllä siihen on liittynyt myös sit se, että kannustetaan niin luodaan porkkanoita ja siellä on myöskin sanktioita siihen, että ihminen myös tekee työkokeiluita vastaavaa, että se pelkästään ikään kuin Tanskaan liittyen, niin paljon aktiivimalli on kritisoitu siitä, että meillä ei ole tarpeeksi resursseja siellä työvoimapuolella. Ja luvut kertovat, että Tanskassa yksi virkailija hoitaa 12 työtöntä, Suomessa yksi virkailija 166. Niin milloin me saadaan lisää rahaa sinne työvoimapoliittisiin toimiin? Kyllä, no niin. Sanoinkin tuossa insertissä aiemmin, että nyt sinänsä ollaan tekemässä 10 miljoonia euroa kohdentua panosta tänä vuonna. Plus, se päätettiin että kun, jo viime plus, että kun työttömien määrä onneksi vähenee tällä hetkellä ikään kuin siitä, sanotaan nyt helpommasta päästä. Mutta milloin lisää rahaa? Silloin sinne jää enemmän kyllä resurssia per henki. Se, kuten sanoin, että jos ja näyttää, että TE-palvelut ei pysty suoriutumaan sitä omasta tehtävästään tässä. Tässä on sekä työnhakijalla että TE-palvelulla tehtävä. Niin silloin on syytä tarkastella, että tarvitaanko ja pystytäänkö osoittamaan lisäresursseja. Kuinka paljon se voisi olla? En lähde tässä arvailemaan, siitä tulisi heti odotusarvo. Ja myös tässä on kysymys siitä, että esimerkiksi antamalla tulosvastuullisia tehtäviä vaikkapa rekrytointiyrityksille tiettyjen työntekijäryhmien osalta ne toimii. Niin nyt esimerkiksi alle 30 osalta on asettu 10 000 työllistettävän tavoite, johon kohdennetaan 15 miljoonaa euroa ikään kuin rekrypalveluihin laittamalla. Silloin myöskin sille TE-palvelutoimistolle jää enemmän
fokusta niihin ikään kuin asiakkaisiin, jotka on minkälaista heidän tarpeessa. Minkälaista palvelua sinä kaipaisit sieltä TE-toimistosta? Asiakaslähtöistä. Mitä se tästä tarkoittaa käytännössä? Asiakaslähtöisyys ei toimi täällä, kun puhutin äsken Tanskasta, niin Tanskassahan palvelut oikeasti on räätälöity joka työnhakijan tarpeiden mukaisesti. Oman toimialan mukaisesti, oman urasuunnitelman mukaisesti, ja korostan urasuunnitelma, ei työllisyyssuunnitelma, mikä on täysin eri asia. Oikeasti tuetaan sitä, että henkilö pääsee tekemään niitä töitä, joita etsii, kunhan niitä ylipäätään on olemassa. Ja jos häneltä puuttuu vaikka joku lupakortti tai joku muu osaamista tai on kenties osaaminen vanhentunut, se maksetaan. Eli kun puhutaan, että suurin puute Suomessa on se virkailijamäärä, ei. Suurin puute on, että ylipäätään nämä palvelut, jotka saa TE-toimistolta, on hyödyttömiä. Ei vaan todellakaan ole mietitty työnhakijan näkökulmasta. Meillä on aika loppumassa, mutta haluan ministeriltä vielä lyhyesti kysyä tätä. Nimittäin keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Kaikkonen kirjoitti tänään muun muassa näin, että työttömät eivät saa joutua kohtuuttomiin tilanteisiin, jossa heillä ei ole tosiasiallisesti mahdollisuutta osoittaa uudistuksen mukaista aktiivisuutta. Hän on kuitenkin teidän hallituskumppanin keskustan eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Niin kuinka pahasti tässä nyt hallituksen rivit jo rakoilevat, kun kolmatta päivää vasta mennään tätä aktiivimallia? Mun mielestä olisi tavatonta luovuttamista, jos me lähdetään siitä, että ei pystytä yhdessä palvelut ja työtön järjestämään sitä 18 tuntia tai 250 euroa yrittäjätuloa tai koulutusta tai aktiivikursseille osallistumista 3 kuukauden jaksojen välissä. Et mun mielestä on totta, mitä Kaikkonen sanoi, että jos tässä ei oikeasti onnistuta laajamittaisesti, niin silloin me ollaan yhdessä epäonnistuttu. Pitää tehdä muutoksia. Aika loppuu. Aivan lyhyt vastaus. Luuletko, että onnistut aktivoimaan itsesi lain määräämällä tavalla 3 kuukauden aikana? Ei, mutta luulen, että aktivoin ehdottomasti kansanedustajia tekemään muutoksia. Hyvät herrat, oikein paljon kiitoksia tästä keskustelusta. Kiitos.